Kouvolan sotaveteraanien perinnetiedon keräystä haastattelukertomuksien muodossa. Haastattelukertomuksen nauhoittajana Pirjo Pekkola. Tänään on kesäkuun 9. päivä 1998. Ja aloitamme Kirsti Ailion omalla vapaalla kerronnalla, haastattelemalla omakohtaisista kokemuksista ja mukanaolosta sotiemme eri vaiheissa. Kysyisin aivan ensimmäisenä tällaisen helpon kysymyksen. Kuinka valinta lotaksi tapahtui ja koulutettiinko tähän työhön? No, valinta tapahtui sillä tavalla, että olin ammattikoulussa ja siellä käsityön opettajani suositteli minua tähän. Ja olin niin kuin takuumiehenä, kun sanotaan. Siitä se sitten lähti ja kävin muonituslottakurssin. Ja muita kurssia en näyttänytkään käydä. Koska se sodan alkaminen tapahtui aika pikaisesti sen jälkeen. Joo. Minkälainen oli lottajoukkojen yhteishenki ja ne työt, miten ne jaettiin kaikkien kesken? Yhteishenki näissä porukoissa, missä minä olin, niin oli hyvä. Ja työt jaettiin asianmukaisesti, että luulisin, että kaikki olivat tyytyväisiä tähän tilanteeseen. Entä nämä henkilöt, jotka olivat niin kuin johtavia henkilöitä tässä lottatyötoiminnassa, niin oliko ne oikeudenmukaisia? No minusta oli. No minusta oli. En voi sanoa, että olisi kohdalleni sattunut mitään sellaista ikävää. Että tarvitsisi moittia ei. Johtoportaan ihmisiä. Ei ole sellaista. Entä työ? Oliko se silloin, kun tämä liikakannallepano tapahtui ja nämä työt ilmavalvonnassa alkoi talvisodan osalta, niin oliko ne raskaita ja vaikuttiko ne mitään henkisesti? No en huomannut. Silloin oli nuori ja innokas ja oli kai vähän jännittävääkin, kun kaikki oli uutta. Ja pääsi työhön mukaan. Pääsi mukaan. Sinne minne nämä miehetkin joutuivat lähtemään. Ja meitä oli semmoinen, sanoisinko, ystäväpiiri ja tuttavia keskenämme, että jokainen tunsi toisensa ja oli mukava henki päällä. Yleensähän se on, että jos ei ole vieraampaa joukkoa, niin siinä on ensin sellainen alkuvaikeudet, mutta kun tuntee toisensa. Niin. Joo. Nämähän alkoi nämä työt, niin kuin tämän sodan alkaessa liikekannallepanon talvisotaan 30.11.39, niin kun tämä lottatyö ilmavalvonnassa alkoi, joka tuli tuonne Kuusankosken alueelle. Kuusankosken ilmavalvonta toimi Kymin tehtaan suojeluskunnan ja talvisodan vartiointityö toimi. Ja vartiointitornikin oli Korjan läheisyydessä Ruotsulassa, Kymijoen itäpuolella, niin minkälainen silloin tämä oli nämä kuljetukset sinne? No meillä oli kuljetukset Kymin yhtiön järjestämänä. Meidät kuljetettiin hevosella tänne Ruotsulaan. Ulvin talossa oli majoitus ja siellä oli sitten nämä vuorot järjestetty aina 4 tunnin päästä. Vaihtui vuoro ja meitä oli 2 lottaa kerrallaan tornissa. Ja sitten oli muistaakseni 2 päivää oli vapaata, siis taas se paluukuljetus samalla tavalla hevosella kotiin. Ja sitten me kukin olimme omissa siviilitöissämme sillä aikaa ja taas, kun oma vuoro sillä aikaa ja taas, kun oma vuoro sattui, niin taas mentiin hevosella. Niin, vartiotorni ja kohtiotorni kohti. Ja tämä oli Ulvin talo Ruotsulan kylässä, missä oltiin majoitettu. Niin joo. Eli tämä majoitukset ja aina järjestö sitten ihan sitä lähituntumasta. Kyllä. Entä sillä lailla sitten, kun tämä jatkosota alkoi ja sen komennus tuli sitten juhannuksen jälkeen 1942.
Lotta työ ilmavalvonnassa Viipurin kautta. Määräyksellä tapahtui siirtona Kannakselle. Joo, olin Lottien puheenjohtajalle ilmoittanut, että kun sopiva hetki tulee ja paikka, niin olen valmis lähtemään. Ja tämä tosin tuli sitten vain juhannuksen jälkeen, eli kaksi oli valmis lähtemään. Ja tämä oli tämä ensimmäinen sijoituspaikka, oli Kannaksella Uudenkirkon. Uudenkirkon mäkien mäki oli tämä paikka, korkea mäki, ja sieltä oli hyvä näkyväisyys. Eli tämä valvontatyö siellä onnistui sitten? Onnistui. Meillä oli siinä, majoitus oli sotilaskeltassa ensin alkuun ja sitten meillä rakennettiin parakki sinne, jossa sitten saimme sitten asua. Oli niin kuin rintamalla toimivilla lottanaisilla oli oma sijoitus, majoitus ja sitten tämä huoltopuoli, se toimi hyvin niinkö? Toimi. Meillä oli uudella kirkolla, meillä oli sitten vuorot aina, kuka oli emäntä vuorossa ja valmisti ruokaa, mutta sitten oli hyvin tyrisyvälle, niin meillä oli siellä omat emännät. Se oli niin sanottu Muona Mikko, joka meille ruuat hommasi sieltä ETV:stä ja kaikki meni oikein hyvin. Eli aina tämä kuitenkin huolto toimi joka suuntaan. Oikein hyvin, että se oli sikäli, kun myöskin saatiin ne tupakat, niin kuin miehetkin, niin, ja sitten jos ei ollut tupakan käyttäjiä, niin saatiin vaihtaa. Siellä oli maalta kotoisin, oli miehiä, jotka mielellään vaihtoivat ne tupakat. Saatiin voita ja joskus saatiin heidän sokeriannoksiakin. Niin, ja ruokatarvikkeetilla se sitten oli silloin, niin kuin, että kun ei ole itse polttanut tupakkaa. Niin. Tupakat oli miesten tavallaan niitä heinää, nautintoaineita. Mm-hmm. Ja olihan tämmöinenkin tapaus, kun yhdellä tupakalla sai, siellä oli venäläisten vankileiri, jossa ne valmisti kaikenlaisia, niin kuin esimerkiksi pajukoria, niin yhden semmoisen pajukorin sai yhdellä tupakalla. Ajatella, se oli hyvä vaihtokauppa. Se oli. Vaikka olikin vihollinen, joka korin teki. Siinä niin kuin vähän taas tällainen kaupankäyntikin sujuu, vaikka oli ne vihollisuudet olemassa. Eihän se tavallinen ihminen sillä sodan käynnissä niin tahtoo olla niin, että se tuntuu, että se on vain valtioiden välistä se vihollisuus. Näin. Mehän ei niitä vankeja nähty jostakin kautta. Olisiko nyt näitä esimerkiksi Muona Mikko tai joku, joka oli siellä ja kulki ja tiesi näistä asioista, niin hänen kautta saatiin sitten näitä tämmöisiä vaihtokauppoja. Joo. Se on aika hyvin sillä toimii kuitenkin tällainen. Entäs täällä kun tultiin sitten tänne, kun oli niitä lomien saantimahdollisuuksia, oliko niitä mahdollista saada silloin sitten tänne? No kyllä meillä oli, että voisinko olla tässä 42 ja siitä sitten sodan loppuun, olisiko ollut pari lomaa ja yhden muistan, kun äiti täytti elokuussa 43-50 vuotta, niin se on hyvin mielessä. Pääsin lähtemään silloin niihin juhliin. Äitin syntymäpäiville ja sai oikeita kahviakin, joka oli harvinaista siihen aikaan. Mm. Korviketta tai jotain sikurivettä sai juoda. Joo. Ja sehän maistui hyvää. Sekin. Niin, kahvihan on aina ollut kansallisjuoma suomalaisille. Sitä kun alkoi taas sodan aikana jossain vaiheessa saada, niin se maistui aivan hyvälle suussa. Mm. Ja se, mikä muistuu mieleen täällä nyt, niin siellä merenrannalla, oltiin lähellä merenrantaa, niin siellä kasvoi näitä ruusumarjapensaita ja niitä oli paljon. Ja siellä nyt sitten nämä tytöt, lotat keräs näitä ruusumarjoja ja keitettiin hilloa. Ja kun meillä oli vähän enemmän sitä sokeria kuin siviilissä saatiin. Ja sitten säästettiin aina sokeria ja keitettiin sitä ruusumarjahilloa ja se oli hyvä. Ja sitten oli tyttöjä, jotka oli maalta kotoisin, niin heillä oli sitten jauhoja, kananmuniakin ehkä. Ja naapuritalo oli siinä lähellä, jossa oli lehmiä. Sieltä saatiin aina välillä maitoa, lettuja paistettiin ja sitten ruusumarja hilloa sen mukaan. Se oli hyvä. Oikeita herkkuja. Joo. Se on aivan niin kuin sillä lailla, kun osaa ja oppii käyttää noita luonnonantimia. Niin jos on tiukkaa ruokapuolella, niin
Tämäkin osoittaa sen tavan taas, että hyvin C-vitamiinipitoinen hillo, mikä tulee ruusunmarjoista. Ja tietysti sitten näitä sieniä ja puolukoita ja osas kerätä, mutta että... Korvasieniä oli paljon, kun oli tämmöisiä palaneita kankaita ja muuta, ja sen elikät kolme kesä ja syksy, se oli rauhallista aikaa, että silloin voi liikkua siellä vähän ja olla noin. Ei uskalta. Niin, että uskalsi metsässäkin liikkua. Ja... No uskalsi siinä. Kun oli, ei ollut ihan yksin. Ei ollut yksin. Siinä oli sen joukko ja siinä oli rintamajoukko ja usein oli, siirrettiin rintamalta siihen lepäämään. Ja oli vähän rauhallisimmat maisemat siinä sitten. Tämä sodan aikana se liikkuminen varmaan naisilla oli vähän sellaista, että jos oli arkaluonteeltaan, niin pelotti, koska tämäkin oli niin lähellä tämä Tyrisevä, jossa tämä valvontatyö, että Terijoki oli siinä lähellä. Miten sitä voi pelolle antaa valtaa, että täytyy vaan mennä. Ja nuori oli aina rohkeampi niin. Kuin nyt, jos ajattelisi tätä ikää. Joo. Ei enää tällaisena 50 ikäisenä lähtisi niin. Entä sitten, kun näin tuo venäläisten hyökkäys tapahtui 9.6.1944 ja alkoi se peräytymisvaihe. Miten siinä kaikki tämä joukkojen siirto tapahtui? No meillähän se nyt oli, kun meitä oli aika pieni yksikkö, niin sehän oli siinä mielessä helppo, että meillä ei tarvinnut siis järjestää kuljetuksia, mä lähdettiin kävellen ensi alkuunsa ja tultiin Mustaanmäkeen kävellen. En muista kuinka pitkä matka se nyt olisi ollut, mutta kumminkin. Niin, koska niitä hevosia ei ollut kuljetuksien kanssa. Laitteita saatettiin kuljettaa. Mustassa mäessä sitten päästiin kuormittamaan palavalle, jossa sitten jatkettiin matkaa Pelkäjärvelle, jossa oli tarkoitus sitten sinne majoittua. Mutta siellä ei voitu olla kauan pari päivää, kun hän siinä ei olisi ollut, kun jouduttiin taas lähtemään. Niin. Eli ajankohdat on ollut ensin 11.6. kohti Pelkäjärveä. Ja 16.6.1944 Viipuriin. Ja sitten edelleen siitä 18.6.1944 Simpeleelle. Entä sitten kun Simpeleelle asti tultiin? Me oltiin majoitettu Simpeleen koululle siellä ja siellä sitten oltiin muutama, olisikohan siinä pari viikkoa tai mitä, no ja ajat ei ole jäänyt mieleen. Sieltä sitten lähdettiin Juvalle ja siellä oltiin sitten myös maantalossa majoitettuna. Ja... Että se oli aina siirtymistä paikasta toiseen? Se oli siirtymistä paikasta toiseen. Sieltähän me sitten lähdin sinne Juvalta Pieksämäelle. Ja olin sieltä tilastopastorin toimistossa sitten se niin vuoden loppuun siellä kesti se työsuhde sitten, vaikka sotakin oli jo loppunut. Niin, täällä lukee, että on tämä selvitystyö ollut, tämä on sotilaspastorin toimistossa. Joo. Siinä oli näistä... No oli Lapin sodan taistelujen jäämistöä, mitä siellä oli sitten. Kaatuneiden omaisuuden. Niin. Eli se selvitystyö kesti sitten aina sinne vuoden loppuun asti. Ja... Suurin piirtein se on. Ehkä se oli ennen joulua, kun se niin kuin päättyi tavallaan. Kotiutus on sitten tapahtunut siinä vuoden lopussa 44 ja Kuusankoskelle. Joo, takaisin Kuusankoskelle. Entisen Kymi-yhtiön palveluksen. Ja Kymi-yhtiöltä löytyy aina sitten se jatko. Tai alkoi niin kuin tavallaan... Tämä sodan jälkeinen elämä uudestaan samassa työssä, samalla työnantajalla. Samalla työnantajalla sitten. 43 vuotta. Ei tullut katkoja sota-ajasta. Se on ollut hyvä asia, että työ on aina. Tämä, että
joskus tuntuu, että se sama työnantaja. Pitäisi väittää työnantajaa, jotta tietäisi mitään muuallakin työ, mutta kyllä se vähän tuntuu, että jos on ihminen sellainen paikallaan pysyvää sorttia henkilönä, niin tuntuu kuitenkin, että se on niin tai on turvattu se elämä, kun työnantaja on sama. Näin se on. Olin kolmannessa polvessa yhtiön palveluksessa. Niin, tämä on tämä periytymiskysymys työssäkin. Aina sanotaan, että kouvolalaiset ovat VR:llä työssä ja isältä pojalle työ melkein on siirtynyt. Ja Kuusankoskella se on aina Kymi-yhtiö ollut leivänantaja ja työnantaja. Ja se on niin kuin hyvä asia, eikö ole sillä lailla? Ei ole mitään sellaista epämääräistä oloa, että työnantaja ei ole niin kuin taattu. Ja miten sen voisi sanoa niin, että kun on niin kuin nähnyt isän ja äidin tekevän samalla työnantajalla töitä, niin itsestäkin on tuntunut aina hyvältä päästä saman työnantajan 13. työhön, jos työ on oikealta tuntunut itsestä. Mikä se oli näiden sitten, kun tämä niin sanottu elämä sodan jälkeen oli sitä pula-aikaa? Ja minkälaista se oli se pula-ajan ne pahimmat muistikuvat? Osaa sanoa, että se mitään pahaa olisi ollut, kun me elettiin äidin kanssa kahdestaan joku sisaruksia ja isä oli kuollut ja olin 3-vuotias. Äiti oli työssä ja minä olin työssä ja sitten jotenkin se elämä meni siinä, että täytyy olla tyytyväinen siihen, ettei ole valittamista. Niin, eli kuitenkin vaikka sitä on kaikesta vähän sanottu, että oli se korttiaika ja ei saanut oikein mekkokankaita eikä jalkineita eikä näin, mutta kuitenkin niin se on varmaan monta ihmistä opettanut se pulan kokeminen. Onko sellaista muistikuvaa, että olisi tuntunut väliin vaikealta, ettei saanut joka kesä mekkoa tai... Niin, ehkä se oli, kun se oli nuori ja muuta, niin olisi tietysti halunnut, että pitäisi saada aina uutta ja uutta, mutta sitten kun yksitteli niitä vanhoja kukoja ja niitä, niin aika mukavasti se meni siinä. Ja nyt täytyy sanoa tähän vielä, että minulla on vielä lottapuku kangas, jonka silloin hommasin, kun oma lottapuku meni vanhaksi ja visaksi, niin ajattelin, että kun tulee sitten sota loppuun ja muuta, niin sitten on kangas, mistä tehdään uutta. Niin, eli siinä oli se, että se oli niin kuin hyvä, tavallaan sen puvun malli oli jo hyvä, ja sitten tuntui se niin kuin omalle vaatteelle, kun sitten ajattelin, että nyt kun tuosta kuluu rikki. Oliko se sitä, että kun niitä vanhoja vaatteita oli, kun niitä käänteli aikansa ja ompeli uusiin malleihin, niin niistä tuli aina käyttökelpoisia? Kyllä, ja mulla oli aika hyvä ompelija, joka pöydässä sitten suunniteltiin, niin aina saatiin mukavaa. Puhutaan aina, että naisten turhamaisuus, mutta en usko, että se varmaan on. Ehkä se ei silloin vaikuttanut. Se on aivan erilainen ajatusnäkökanta silloin kuin nyt. Nykyisinhän nuoret naiset vaihtaa syksyn, talven, kesän kanssa vaatteen mallia ja muottivärit on aina uudet. Mutta silloin varmaan ei sodan jälkeen ollut niitä muotituotteita saatavilla. Helsinkiläiset sai. Niin, en tiedä, mutta pahaa tekee vaan, kun näkee, että kuinka tuolla roskiksista ja tempstereistä löytyy ehjää vaatetta ja kaikenlaista, ettei sitä voisi korjata ja muuta. Ei ole varmaan kiinnostunut siihen, että pitää vaan uutta saada. Niin. No nyt uusi tämä ajatus, joka on tullut oikeastaan kierrättää vaatteita, jotka on käyttökelpoisia, on nämä kirpputorit. Että jos tämä nyt sitten niin kuin on se uusi tavallaan se suomalaisten heräämisvaihe. Onhan elämä kuitenkin menee aina eteenpäin. Vaatekaupan kannalta ja sitten kankaankutujen kannalta tietysti pitäisi aina olla uudet mallit ja uudet värit. Että
kauppa kannattaisi, niin ei tuhlaaminen taida suomalaisilta ihan loppua. Me ollaan varmaan niin hyvän ensin ollaan selvitty kaikista sotakorvauksista, mutta sitten, että siihen tulee nämä tällaiset, seuraa sitten huonotkin asiat mukana. Siinä ei aina ole niin kuin ajateltu, että vielä näistä, onko se jotain vielä sellaista, mitä voisi tähän sillä lailla muistella, mikä tuntuisi tästä, joka olisi tärkeää vielä näistä. Tämä oli tämä ilmavalvontatyö, kun tästä puhuttiin, niin tuli mieleen se Kouvolan pommitus, joka tapahtui silloin talvisodan aikana. Näinkö on? Kumpi on ajankohta oikea? Talvisotahan oli, että kun Ruotsulan talvissa katselin, niin tämähän oli ihan tuli meren, että tuntui, että täältä ei jää mitään jäljelle, että kun sitä niin kovasti pommitettiin. Ja yksi asia, mikä tai muistikuva, joka nyt muistui mieleen, niin on tämä, kun Korjan siltaa ja sitten Keltin voimalaitosta Ryssä yritti pommittaa. Niin meidän sitten se talon isännän sisko, siis uudin talon isännän sisko, ajoi meidät kaikki, jotka ei ollut vartiossa, sinne kellariin, kivikellariin, joka oli aitan alla, ja sen talon nurkalle lähelle tätä aittaa tuli pommi pellolle ja ne siellä. Ja se oli kyllä sellainen järkytys meille kaikille, että jos pikkusenkin ne kivet olisi heilahtanut, niin olisi ollut kuin rotanprosessissa. Olisiko tämä niin sanottu pommisuoja niin kuin sortunut sitten? Niin, ne oli niin kuin kivet ladottu kellariksi aitan alla. Että nehän oli jollain tavalla, en tiedä, olisi paljon muurausta ollut, että se on talon kellari ja kun sitten tällaiselle nurkalle tulee onneksi, se oli pehmonen se, kun se peltoon tuli, että se ehkä vaikutti sen, että ne ei ikinä lähtenyt siirtymään. Se oli meidän pelastus. Kyllä. Se pehmeä pelto pehmitti sen pommin tuloa. Joo. Eli siinä oli kuitenkin sitten se, että se turvasi se, että se oli sellaisen aittarakennuksen alle. Joo. Rakennet. Joo. Et me oltiin just tämän Korjan sillan ja tämän Keltin voimalaitoksen välillä, että kun se kone tuli, niin se meni sen verran harhaan sitten siinä se pommi. Eiköhän tätä Korjan siltaakaan saatu. Siihen vissiin tuli joku pieni osuma, mutta että ei jännä, se säilyi koko sotan ajan. Niin, minäkin muistan, että siihen ei tainnut todella osua minkäänlainen. Eikä voimalaitos vaan saanut osumaan. Olisiko niillä ryssillä ollut sitten niin huono tähtäys? No en tiedä, mutta ainakin yksi kone, että ryssän kone putosi sinne Kymijoen johonkin sinne Keltin puolelle, vai mikään se olisi pudannut sinne. Olisiko täällä? Oliko täällä niin hyvät nämä ilmatorjuntat, että nämä, sanotaan nämä tykit, että ne osu sitten? No todennäköisesti on ollut. Tarkkasilmäinen ampuja. Mm. Oikeastaan tavallaan se on ehkä voinut sitten pelastaa jonkun kohteen taas, mihin olisi tämän koneen pommit saattanut osua. Mm. Oliko Kouvola silloin ihan puukaupunkina, niin sitten tämä, että kun yhdellä kohtaa pommi putos ja oli niitä palopommeja, niin kun tulipalo lähti, niin se levitti sitä paloa sitten ympäriinsä. No todennäköisesti näin on ollut ja olisikohan se nyt kertomaan mukaan, että olisikohan se tänne Halkotorillekin saanut, että Halkotorikin sai näitä palopommeja, että siinähän on tietysti kuivat puut ja tuomet, jotka varmasti helposti syttyi. Ja tosiaan sitten nämä puutalot kaikki ja ne nyt olisi paikotelle nyt aika lähekkäinkin. Niin kuin mä muistan, että Kouvolasta vanhoja valokuvia, niin puhuttiin torin varresta, vanhan torin varresta, ja ne oli ihan puutaloja vieri vieressä. Kyllä. Oli. Ja Halkotori oli halkoja täys. No niin. Koska Halkotori on aina ollut sellainen tavallaan niin kuin Kymenlukkokin kohdepaikka Suomessa, no. Kouvolassa, joka tavallaan on se, tunnetaan niin kuin yhtenä. Ei ihan turistinähtävyys, mutta kohtauspaikka ehkä. Ja helppo parkita auto. Niin, siinä mielessä, nykyisin ainakin joo. Muistan, että siellä ei ole tätä paikotuspakkoa, että tarvitsisi olla pysäköintilipukkeet kädessä. Oliko tämä Kouvolan
pommitus tuota semmoinen, että siinä niin kuin se olisi voitu välttää, jos se olisi ollut se ilmavalvonnan, niin kuin sanotaan, tämä keskus tavallaan niin kuin ottanut heti huomioon tämän hälytykset ja tällaisen, joka olisi niin kuin voinut vaikuttaa siihen ilmatorjunnan valveillaoloon ja osoitaisiin, että kääntää aseet vihollislaivuetta kohti. Siitä tuli oikein osa asiaa. Aina tuntuu, että joskus niin kuin puhutaan siitä, että ei miehet usko aina oikein näitä asioita, vaikka niille kuinka niitä yrittää selittää. Joo, jos tätä ottaa tätä Kouvolan aikaa huomioon, niin se on kuitenkin, se on jo on ollut niin kuin kotirintamasta kysymys, niin se on varmaan ollut sellainen aihe, joka on aina jäänyt parhaiten mieleen. Onko jotain vielä, joka jää meiltä nyt huomaamatta? Mä oon tästä vaan käynyt läpi näitä kysymyksiä tämän mukaan, mikä on täällä tämä pohjatieto paperilla. Olisiko tässä lottotyössä jotain sellaista, mikä vielä olisi niin kuin mainitsemisen arvoista? Vapaaehtoistahan lottotyö on ollut, eikö vain? Näin on. Siihen meillä olisi. Olisi nykyäänkin aika hyvä olemassa. Puhutaan sitä Martta-työstä nykyaikana. Marttakin on varmaan oikein hyvä asia, että jos vaaditaan tämmöistä, niin kyllä se olisi hyvä olla nykyäänkin joku tämmöinen järjestö. Eli Martta-työ on niin kuin tämän Lotta-työn jatke sodan jälkeen, kun alkoi rauhan aika. Niin. Jatkamme vielä keskustelua ja kysyisin ajasta ilmavalvonnassa. Jäikö mieleen vielä jotakin kerrottavaa? Tässä on pätkä rintamalehti Tapparasta. Pieni kirjoitus, jonka tässä nyt luen. Minun täytyy sanoa, että IV-miehet ovat toimineet erinomaisesti tämän viimeisenkin tilanteen aikana. Luutnantti M., joka oli Iwakin päällikkö, siis kertoi, viime hetkiin he ovat pysyneet paikallaan ja viestin kulku on ollut moitteeton. Erikoisesti minä tässä yhteydessä kuitenkin mainitsen potat, joiden toimintaa on ollut syytä suorastaan ihmetellä. Erässä kohdassa muun muassa toimivat IV-lotat asemallaan rauhallisina aina siksi, kunnes vihollinen jo ryntäili 1,5 kilometrin päässä siirrettyään asemansa. Ja sitten jalkaisin joutuivat tarpomaan vihollisen edellä kilometrejä. Lotat ovat osoittautuneet usein miesten veroisiksi. Niin kertoi luutnantti M., joka läheltä on joutunut seuraamaan alaistensa miesten sekä lottien toimintaa. Ilmavalvojien työtä eivät sivulliset tavallisesti oikein ymmärrä, eivätkä osaa antaa sille arvoa, mutta parhaansa yrittäen on tulokset silti saatu näkymään. Armeijan hiljaisina nakertajat ilmavartijat omalla työsarallaan. Huomasimme, että tämän lehtikirjoituksen osalta vielä voi kertoa lottien työstä ja kiitoksista, jotka esimies on antanut. Me elämme suomalaiset vapaassa maassa ja kiitän kertojaa Kirsti Ailiota haastattelusta ja toivotan hyvää vointia, lämmintä kesää. Kiitos. Kiitos.